yhteensä sporauto, se vie passee, Seretour, Trofanane. Très bien, et on espère vous revoir l'an prochain, il était déjà dans la 208 Rally Cup l'année dernière. Tesco, Lario avec Petit Yannan. 7, oikee eri miinus 100. Vasen K plus 8. Oikee täys 2, oikee K pidä, jatkuu vasen K piru pitkä 5. Oikee K 2. Vasen eri miinus ja oikee K plus 1, vasen helppo 2. Oikee nopee jatkuu vasen eri miinus 7. Oikee eri miinus 2, oikee eri plus ja vasen eri 4. Vasen eri plus pitkä. Pidä sisällä hämää 3. Oikee K ja vasen helppo 5. Lyhyt vasen 2, oikee eri sumppuun ja vasen eri miinus. Oikee eri 5, oikee eri pitkä ja vasen K 2. Oikee K plus ja vasen K plus 5. Oikee K ja vasen helppo 6. Vasen K plus ja oikee K 3. Vasen K ylös 7. Oikee K plus älä jatkuu vasen oikee K 3. Kaiteeseen asti, kunnes se lähti kääntymään.